Morjesta katsojat. Mulla on tämmönen Hyundai Ioniq-auto. Ioniq 5:hän se on niin kuin tarkalle. Ja mä oon sitä muutamalla videolla tuossa vilautellutkin vähän. Ja vähän on tarkoitus ollut semmoista esittelyvideota tehdä tästä. Mutta mä oon ajatellut, että katsotaan, että miten se ensin toimii. Niin voi vähän enemmän sitten kertoa, että minkälainen pirssi se oikeasti on. Ja pakkohan se on myöntää, että mä oon hitsin hyvä auto. Ei tässä niin kuin sen puolesta ole mitään. Tämä on vielä neliveto ja kaikki. Eli tällähän pärjää. Ja isommalla akulla, niin sillä ajelee ihan reippaatahin matkoja, että ei ole tästäkään kuin Ouluun ajelle, niin ei mitään ongelma, että vielä Oulussa on semmoinen 100 kilometriä jäljelläkin, ja Ouluhan tästä tulee semmoinen 200 kilometriä, eli yhdellä akulla ajelee semmoinen 300 reilu kilsaa minunkin ajotavallani, ja se ei nyt ihan kevyttä aina olekaan välttämättä, mutta nyt oikeastaan ajattelin, että tehdään tästäkin autosta semmoinen ekaa video, että tässä on semmoinen pikkuinen ongelma. Eli oikeastaan se on se ongelma täällä konepellin alla. Tulkkepa katsomaan. Ja se ongelma on tässä tämä. Eli se on tämä 12 voltin akku. Sehän akkuongelma on yleensä aina ollut näissä autossa se murheen kryyni, oli sitten polttomoottori tai mikä tahansa auto, niin näkyy se olevan myös tässäkin sähköautossa se ongelma. Eli ei taho yksinkertaisesti tuo akku vaan latautua, tai sitten tämä auto vaan purkkaa sitä akkua. Ja minä veikkaan nyt tässä minun tapauksessa sitä, että tämä auto itsekseen purkkaa akkua. Eli siinä jääpi joku järjestelmä päälle, joka sitten syöpi sen akun täysin loppu. Minäpä pikkusen kerron teille, että mikä tässä on oikeastaan minun kohdalla nyt ollut ongelmat. Eli tämähän auto on nyt herjennut sanoa tätä jonkun kuukauden päivät tuota akkuongelmaa. Silloinhan oli jo lämpimämpi ilmahi oli, että ei niinku pakkasta ja ainakaan kokonaan voi tästä syyttää. Niin sinne on näyttöön tullut se ilmoitus, että joku laite tai joku juttu syöpi siellä sitä 12 voltin akkua. No ei se mitään. Minä otin 14.11. eli viime kuun puolivälissä suurin piirtein yhteyttä tuohon paikalliseen huoltoliikkeeseen ja vähän pyysin teiltä apua. Niin hehän tuumasi, että siihen on olemassa näitä päivityksiä, jolla saadaan tämä kunto, että siellä on vaikka minkä näköistä ongelmaa näissä ollut. Niin eihän se, minähän varasin sitten huoltoajan sieltä ja huoltoaikahan me saatiin tuonne. Sanotaan, että ensi viikollahan se olisi ollut, mutta kun tämä jatkui nämä ongelmat niin pahasti, niin minunhan piti olla uudelleenkin sinne huoltoliikkeeseen yhteyttä, kun 22.11. tämä auto sippasi yksinkertaisesti tähän meidän pihalle. Sehän ei lähtenyt tämä akku ansiosta tai akun takia ollenkaan käymään, eli akku oli aivan vinito. No eipä siinä mitään. Minähän samana päivänä soittelin sinne huoltoliikkeeseen ja kyselin, että mitä me tämän asian kanssa tehdään. Niin huoltoliikkeen ohjeistus oli, että ei muuta kuin lyö laturiin se ja sen jälkeen ei muuta kuin kovaa ajua ja soittelehan uudelleen, jos näette, että jotakin ongelmia tulee. Niinhän minä heidän ohjeistuksen mukaan toimin sitten ja laittelin sen laturiin. Ja kyllähän sillä taas meni siinä pari päivää tai 3 päivää. Ihan huoleta sen kanssa ja sittenhän se sippasi tonne keskustaan ja ei muuta kuin soittelemaan hinnauspalvelua lauantai-päivänä, että tulukkehan pelastamaan meidät, että eihän tämä auto yksinkertaisesti toimi ollenkaan. Ja nehän tuli ja antoivat siihen virtaa ja sen jälkeen taas matka jatkui kotiin asti, että kotiinhan minä pääsin ja sitten minä en enää oikeastaan uskaltanut niin kuin tämän kanssa pelautua, että minähän on pitänyt sitä laturissa koko ajan tätä 12 voltin akku, että se ei pääse loppuun. Ainakaan. Paitsi sitten minä nyt ajattelin, että kyllähän se pitää toimia tuossa, että eihän se nyt näinkään voi olla, niin minähän vetäisin sitten tuohon iso akun laturin tuohon, koska sehän pitäisi latata silloinkin tätä akkua. Ja siinä oli aika lailla tuo iso akku oli siinä 30%, että olisi sen pitänyt periaatteessa sitä yön ajan huolehtia, mutta eihän se mitään, sehän oli seuraavana aamuna sitten tyhjä tuossa. No, eihän siinä vielä tämä kaikki tähän aina lopuun, niin sittenhän minä
menin tuonne huoltoliikkeeseen 27. päivä 11. ihan paikan päälle ja kyselin, että no mitä tämän kanssa oikeasti tehdään, että kun eihän tästä tule mitään, kun se syöpi koko ajan tuo akuun vaan tyhjäksi. Että nyt pitää oikeasti saada jotta, että kun ei me tällä uskalleta ajaa mihinkään, että ainut on se, että jos uskalletaan jonnekin ajaa, niin meidän pitää koko ajan pitää tätä autoa päällä, että eihän me uskalleta sammuttaa tätä ollenkaan, niin eihän me voi kaupassa käydä eikä missään. No eipä heitä hirveänä näkynyt se asia oikeastaan silleen kiinnostava, että vähän oli semmoista, voi voi, että kun ei sillä autolla ole yksinkertaisesti takuuta, niin eihän sille mitään voida tehdä. Mutta minä, että kyllähän sillä takkuu on, että ei muuta kuin ottakkahan sisälle ja kahtokkaan. Niin seuraavalle päivälle sain sitten huoltoajan sille. Ja sinnehän se otettiin sitten takkuu. No, huoltoa otettiin sinne, kun minä sitä ikkuhommaahan tässä vähän epäilin, että siinähän se mahdollisesti se vika on. Ja niinhän ne rupesi sillä huolossakin, että kyllähän se voipi aiheuttaa sen, että kyllähän sitä pitää meidän takkuussa ne vikakoodit kahto. No sitten tosiaan 28. päivä meni sinne vikakoodien lukkuun tämän auton kanssa ja niinhän ne kahtoja soittelivat mulle sitten, että nyt on vikakoodit katoutu, että niistä vikakoodista ei selviä yhtään mitään tähän viittaavaa ongelmaa. Tässähän minä voin näyttää, että minkälaisia vikakoodeja sieltä löytyi. Hyvin pitkä nippu erilaisia vikakoodeja, en tiedä näkyykö ne siinä videossa tai tässä videossa yhtään, mutta paljonhan sieltä löytyi, mutta nämä kuulemma johtuu siitä ihan vaan kun akku on käynyt niin tyhjällä, eli ei mitään ongelmaa, ainakaan se ikkun ongelma kanssa ei ole yhtäläisyyksiä tässä, mutta ainoa ongelma, kun tämä on 2.1 auto, niin sitähän ei testerillä katota sen toimintaa, kun se pitäisi ihan fyysisesti ehtiä tuolta ja tutkia. Mutta eihän kaikkea tarvitse aina tietää, eikä asiakkaankaan tarvitse näitä ainakaan selvitellä, paitsi että nyt tässä tapauksessa asiakas joutuu sen vian itse etsimään, että sitä voidaan korjata. Ja sitten taas päivät tässä kuluu useampaan otteeseen. Ja sitten tämä taas oli ensimmäinen päivä oli täysin tyhjä tämä akku. Aamulla kun koitettiin lähteä liikkeelle ja se oli vähän niin kuin voi voi, että eihän tästä tule ei yhtään mitään. Ja onneksi nyt meni sinne liikkeeseen, kun tästä oli reklamoitu heille monneen otteeseen, että kyllähän sillä autolla takkuu pitää olla, että kyllä tämä asia on vaan hoidettava nyt. Niin silloin meni ja heillähän on tähän tehty päätös, että kyllähän tähän nyt pitää tämä akku meidän vaihtaa. Että ei muuta kuin tuo se auto tänne, mutta ei he ole kuule kerinyt tästä sulle ilmoitella. No se on tosi kivaa, kun eihän me voi autolla mitään tehdä, mutta hyvä, että kerrotte nyt, kun minä älysin tulla kysymään tämä asia. No sittenhän taas mentiin sinne liikkeessä ja samana päivänä ne nyt onneksi vaihtuvat. Ai niin, olihan sen se ongelma, että kun se ei lähtenyt ollenkaan käymään, niin eipä muuta kuin itse hinnauksia taas soittelemaan ja järjestelemään. He ei kuulemma järjestele yhtään mitään. Niin sitten autoliikkeelle saatiin tämä auto ja nyt siinä on tämä uusi akku. Eli nyt on kaikki hyvin, mutta ainoa ongelma nyt on vielä se, että vika ei ole tiedossa. Eli mikä tyhjentää tätä akkua? Ja täällä päässä yksinkertaisesti asiaa ei ruveta tämän enempää selvittelemään, koska siinä autossa ei ole takuuta olemassa. Että hyvin haastava on sanottava tämä tilanne. No joo, mutta hei, sitten kun tämä ei vielä pääty tähän, niin minä olen ollut yhteydessä sinne Hyundaihin suoraan. Tai no, mä oon yrittänyt olla. Ensin ei minä sillä chatissa laitoin heille viestiä ja koitin pyytää tätä asiaa, että selvittäkää, että onko tällä takkuuta, mitä tälle voi tehdä, mistä tämä voi johtua, koska tämä paikallinen liike niin kuin ei jostain syystä halua näitä asioita selvittää. No, minä saan sieltä yksinkertaisen vastauksen 29. päivä sähköposti. Hei, kiitos viestistä. Saamamme tiedon mukaan asianne koskee 12 voltin akkua. Tuontitapauksissa 12 voltin akun takuu on päättynyt valmistajalta. Tällaisessa tilanteessa tulisi olla yhteydessä auton myyjiä. Ystäväni terveisin Hyundaihin. Ja se päättyi siihen. No siellä oli alhaalla puhelinnumero, mitä ei kotisivulta oikeastaan löydy millään opilla. Mä soitin sinne ja kysyin, että voinko mä jutella jonkun kanssa tästä asiasta, että kun minusta tämä ei ihan näin mene. No ei mitään, he sanovat, että ei voi. Laittakaa sähköpostia. No sitten minä olen sinne laitellut jo useampia sähköpostia, eli laitoin samana päivänä, että soittaisitteko minulle. Sitten laitoin nyt ensimmäinen päivä taas uudelle, että soittaisitteko minulle, koska mä haluaisin keskustella edelleenkin tästä viasta ja tästä takkuusta, että onko sillä takkuuta vai eikö sillä ole takkuuta. Kyllä, mutta minun mielestä tällä pitäisi olla takku, koska ajoneuvo on käyttöön otettu 16.12.21. Ja se selviää itse asiassa tästä
Traficomin tiedoista. Eli täällä on käyttöottopäivä merkattu ja tämän pitäisi olla käytännössä minun käsityksen mukaan se takuun alkamispäivä. Mutta heidän mukaan se ei ole. Eli heidän mukaan tämä auto on otettu sinne laivan kyyttiin 10.10.21 ja tämä kerrottiin minulle vasta eilen tuolla huollossa. Eli tämmöinen päivä on heidän mukaansa jossakin. En tiedä, missä se lukee tämmöinen päivä. Ja sitten toinen kysymys, että mistä kuluttaja voipi tietää tämän päivän? Ei yksinkertaisesti mistä. Eli tässä on nyt semmoinen ison pohjina aihe, että onko oikeasti, täällä on kylmä, piti panna käsineet kätteen, niin onko oikeasti näillä tuontiautoilla sitten loppupelissä minkäänlaista takuuta, vaikka ne on tuotu tuolta EU-alueelta? Vai miten näiden kanssa, että uskaltaako näitä oikeasti ostaa? Samahan oli mulla se Nissanin kanssa silloin aikoina, niin siitähän piti tapella se takavalon kanssa, kun sillä näytti, että ei ole niinku minkäänlaista takuuta ja pikkulinnut ne hajottaavat sen takavaloon sieltä ja kaikkea mahdollista, mutta sehän meni loppuunsa takkuussa silleen niin kuin kohtuu helpolla, kun ne ajoi halliinsa ja sitten ne ajoi hallista ulos, niin sinne tuli uusi halakkema. Niin voi suoraan vaan kävelyty se uko ja katso nyt, siinä on nyt uusi halakkema. Niin oliko teillä pikkulintoja siellä hallissa, jotka näitä puotteli näitä kiviä sinne? Niin ne joutui sitten sen yksinkertaisesti vaan vaihtamaan ja antamaan siinä asiassa periksi. En tiedä, minkä pikkulinnun minä nyt tähän löydän niin kuin syylliseksi, että saattaisi tämänkin asian ratkaistua. Joo, mutta sen verran pitää vielä sanoa, että minähän otin sitten yhteyttä tähän liikkeeseen, mistä minä tämän auton ostin. Ja tämän liikkeen nimi on semmoinen kuin Arton Auto. Eli se löytyy tuolta Vaasan Kieppeiltä. Niin heillähän on alusta alkaen sanottu, että tällä autolla on ihan normaali takku. Että ei siinä ole sen puolesta mitään, että kyllä se pitäisi kaikki huollot järjestyä. He koittavat myös auttaa sitten, että minä saisin tämän puolellakin tätä asiaa vietyä eteenpäin, mutta eipähän siitä hirveänä tainnut loppuunsa hyötyä olla, mutta nyt minä tein sen päätöksen, että kun he ovat kerran luvanneet, että he aikovat tätä selvittää, he ovat oikeasti jo käyttäneet monta tuntia tähän selvittämiseen. He ovat Hyundailta koettaneet kinuta tietoja, kyselleet kaikkea mahdollista, ovat jopa foorumeja selannut. Onhan minä sinne paljon laittanut kuvia, että mitä voisi tässä olla. Niin kyllä minä vien tämän auton yksinkertaisesti mielellään heille huoltoon, koska he ymmärtävät, että tässä autossa on se takuu olemassa. Eli siitä Arton autolle isot pojot, että he ovat semmoisia ystävällisiä, haluavat niinku asiaa kuitenkin niinku oikeasti selvittää. Ja onhan se pakko kuntoon kuitenkin saa, koska siinä on se taku. No, mutta hei, nyt oikeastaan lähdetään silleen testiä kokeilemaan. Eli kun auto on nyt vaihdettu uusi akku, niin nyt kokeillaan tänä aamuna, että lähteekö se käymään. Näin verran pitää kertoa, että mulla on tossa tuommoinen voltit näen tosta akusta heti, kunhan tämä auto käynnistyy, niin katsottahan ensin tuosta yksi pykälä. Eli siellä on tällä hetkellä voltteja. 12.1 näkyy oleva. Ja katsottahan, kun pannaan päälle, niin miten meidän käypi. 11.9 putosi. No päälle lähti. 13 ja sitten se rupesi heti lattaamaan, että ei niinku oo probleema. Eli käytännössä nytten vielä lähti päälle, mutta otetaan huomioon se, että se on eilen latattu nyt tämä akku täyttää. Ja se 11 volttia putosi tuossa, niin mitenhän lie? Jos tämä nyt tässä on huomiseen asti, niin lähteekö tämä enää huomenna käymään? Mitenhän tässä niinku käypi? Mutta sehän selviää tietysti huomenna. Mutta nyt mä ajattelin, että tästä pitää muutamia tämmösiä aina välivideoita tehdä, kun tuntuu nuo asiat, että herkästi itselläkin unehtuu ja päivämäärät menee ristiin, niin helpompi itsekin sitten muistella ja seurata, että miten se menee, kun ruppee sinne reklamaatioita enempi tekemään. Mutta tosiaan, auto on muuten minusta tosi hyvä, eli voin kyllä suositella, mutta sitä mä en tiedä, että onko näillä autolla edelleenkään sitä takuuta olemassa. Onko niillä takuuta sitten, ostettaanko se Suomesta vai ostettaanko se tuontiautona jostakin, niin en tiedä. Mutta ehkä tähän vielä ratkaisu tulee, kunhan mä sieltä Hyundailtakin saan se viestin, tai jos mä saan. Mutta katsotaan.
Mutta ei se auta muu varmaan, kun sinne Arto-autoa kohti lähtee 400 kilometriä ajelemaan ja kahtomaan tilannetta. Kun eipä sitä täällä sitä huoltomekaniikkoakaan ilmeisesti ole, joka osaisi tätä edes korjata. Että se oli vissi jäänyt vähän pitemmälle sairaslomalle nytten, niin aika vaikea tilanne senkin puoleen, eikä ne rupea korjaamaan, koska sillä ei ole takuuta tällä autolla. Ja sillähän pitäisi normaali takku olla se 5 vuotta. Ja sitten akku takkuu 2 vuotta ja molemmat on edelleenkin tällä hetkellä voimassa minun käsityksen mukaan. Mut tämmöstä tällä kertaa tänne. Jospa tästä nyt saadaan vielä seuraavaan video tehtyä ja viimeistään sitten kun lähdetään Vaasaa kohti ajelemaan ja katsomatta miten se käypi tämän kanssa. Mutta ei siinä mitään. Ei muuta kuin jatkamme tässä harrasteita ja pitää lähteä itsekin tuonne toisiin hommia miettimään vähän, että mitähän sitä askaretta keksisi. Kun tuo rattorihi pirhana nyt loppu polttoaine, siitä ei tullut tarkastettua, niin se on tuolla jumissa ja näkyy luntakkiin vaan tänne koko ajan vaan satavan pikkuhiljaa lisää. Mutta tämmöstähän se on aina näitten kansa, että sitä on tätä projektia ja hommaa ihan sanotaan, että riittävästi aina tarjolla. Tuollahan se rattoriraukka outtaa, että milloin sitä tullaan se pois sieltä hakemaan. Kyllä, mutta tällä kertaa lopetamme nyt tähän. Ei muuta kuin morjesta vaan ja kiitoksia, kun jaksoitte seurata. Ja kommentoikkaahan, miten nämä takkuasiat on nyt teillä onnistunut, vai onko ne oikein onnistunut. Moro moro!